Niin, täällä mennään. Backmanille. Wii. No, oli pakko tulla siihen eteen. Iskutaan 5 miljoonaa noita haamoja sitten. Tänne miten pii. No niin, tietenkin. Turpa kiinni. Tää pelihän ei loppunut vielä. Mä hänen vielä lopetan. Kato Ninja. Ninja. Tää on Ninja. Ja Ninja kuoli. Ninja on tos pelissä. Ninja vetää hienot Ninja nyt. Ui, mitkä Ninja nyt. Tuo oli kosto. Toikin oli kosto. Ja nyt te varmaan kostitte mun tässä. Kyllä vain, kyllä vain. Ninja. Ui, ja Ninja tekee sen. Ninja! Ninja! Hirveet ninjailut. Ja Ninja voittaa vastustajat. Nytten jos... Josta nytten häviäis, niin siinä olisi vähän. Mä en kuole. Mä en kuole vielä. Te saatte nähdä, että mä en kuole vielä. Mitkä ninjat? Ui, ninjo. Ninjon kehissä. Ninjon kehissä. Ai. Haha, mä en kuollutkaan. Clear. Jum, jum, jum. Niin. Tähän lopetamme sitten seuraavalla kerralla. Tästä kentästä vähän enemmän. Joo, moikka.